Pihakentillä leikkiviä lapsia. Ei, kyllä nuoriset, ne on sisällä. Siellä ne on 4 seinän sisällä, siellä PlayStation kuumana ja Xbox 360 siinä päällä ja 10 tuntia putkea siellä 4D-housut hikoilee jalassa siellä. Lisää kokista! Silloin kun mä olin nuori, me oltiin ulkona. Mä olin oikeasti koko ajan ulkona, 365 päivää vuodessa ulkona. Sama pihakenttä, eri pallopeli vaan vaihtuu. Vuodesta riippuen. Yläpallo, alapallo, sivupallo, lentopallo, vaakapallo, rysäpallo, pelkkäpallo, iso pallo, koripallo, uppopallo, mummopallo. Mummopallo oli hieno laji, se oli silleen. Mm-hmm.